Tervetuloa Efata Kauhavalta. Ja odokaa siinä vielä, niin tulee yksi laulu hetken päästä, mutta tervetuloa kaikki tähän Sanan tie ajallemme tilaisuuteen. Juhani Raija Laukkonen, Antti Ylipilä-kuninkaan rukoilu istuva Juhani siunausta. Okei, ja kaikki te, mistä sitten olettekin tulleet, tervetuloa. Ja tämä on Israel-Suomi-seurakunta niin kuin tämmöisellä otsakkeella. Ja mikä sanoma Israelille? Malcolm Hedding sanoi kerran Seinäjoella näin, että Israel, tee parannus. Sitä se tarkoittaa. Palaa Messian yhteyteen. Sanoma Suomelle, älä täytä syntiesi mittaa. Tiedätte, mitä se tarkoittaa, kun se on täynnä. Sanoma seurakunnalle, tee parannus, valvo ja rukoile. Pidä mitä sinulla on, ettei kukaan ottaisi kruunuasi. Ja tämä on meille ajankohtainen sanoma. Ja mä olen yrittänyt valmistautua tähän huolella, niin kuin varmasti veljetkin. Tämä tilaisuus tulee koskettelemaan sellaisia tiettyjä haasteita. Yritämme etsiä niihin vastauksia, mutta kun minulle eräs ystävä soitti, joka soittaa aina joskus silloin tällöin, ja se kysyi multa jotakin, mutta nyt mä en kerkeä sulle sanomaan mitään, että mulla on nyt aivan ajatukset jossain muualla. Hetken kuluttua sitten tuli häneltä pieni viesti, jossa sanottiin näin, että minulle tuli tämä laulu mieleen. Kiiruhda rakkaan Jeesuksen luo, hän sanansa tien selkeään suo, meillekin kaikuu kutsutuun. Nimenomaan sanan selkeä tie. Siitä ja sen ymmärtämisestä on kysymys. Ja sitten eilen illalla, kun yritin mennä nukkumaan ja meninkin sitten Liisaan tuolla Espoossa lasten luona ja lapsien luona, ja olin yksin kotona. Kello oli 10:30, mulla on radio siinä, panin radion päälle Patmos. Siellä puhui Eero Junkkaala. Ja se oli varmasti aika vanha saarna, koska äänikin oli semmoinen. Ja sitten hän puhui Neuvostoliitosta. Ja sanoi näin, siinä lyhyessä mitä mä sille kuulin. Ilmeisesti tämä Israelin muutto oli silloin aika lailla ajankohtaista. Hän sanoi näin, että se, että juutalaiset muuttavat Israeliin, on merkki siitä, että Jeesus tulee pian, sanoi kirkon pappi. Ja tämä oli niin kuin sellainen kaikupohja myöskin tälle tilaisuudelle, missä me nyt ollaan. Aikain kello Israel tikittää. Ja sitä me haluamme katsoa. Joo. Mutta nyt otan yksi laulu ja me rukoillaan tässä ensin ja sitten mennään käsiksi tähän mitä tässä nyt siihen tuleekaan esille. Joo, kiitos Herra siitä, että sinä olet Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala. Ja mitään sinun sanasi ei turhaan kirjoitettu. Kiitos Herra, että siunaat tänään meidän yhdessä olemme sinun nimessäsi Jeesus. Me rukoilemme ja pyydämme sitä, että sun henkisi saa valaista meille sanan polkua. Ja Herra, ohjaa nyt kaikki meidän ajatukset, tunteet ja meidän sanamme niin, että ne voi olla totuuden ja toimeen sanoja. Kiitos Herra, että meillä ei ole ketään ihmistä vastaan mitään, vaan me katselemme sinun sanasi kirkkautta, miten se ymmärretään ja mikä on meidän aikamme haasteet tänä päivänä. Ole meille armollinen tänään. Kiitos, että olet kanssamme. Jeesuksen nimessä. Aamen. Yksi laulu ja sitten lähdetään liikkeelle. Kuule Israel, Herra, meidän Jumalamme, Herra on yksi. Rakasta Herra, sinun Jumalasi, kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikesta voimastasi. Siunattu olkoon hänen kunniakkuudessa, hänen valtakunnansa pysyy ikuisesti.
Kiitoksia Effatalle. Kyllä se kaikki tiedätte, mitä Effata tarkoittaa. Aukene. Se oli Jeesuksen sanat. Effata. Joo. Sillä tavalla ajateltiin tätä tilannetta vielä eteenpäin, että mä täältä esitän kysymyksiä tällaisen kirjan pohjalta kuin Lupauksesta luottamuksiin, Markku J. Kumpulan kirja. Sanon heti suoraan, että hänellä on erilaisia näkemyksiä Israelin asemasta Jumalan pelastussuunnitelmassa, varsinkin tässä Exodus-asiassa, mitä tuomme myöskin esille. Mutta me haastamme vähän häntä. Ja pääasiassa tämän kirjan pohjalta. Mutta ennen kuin mennään tähän kokonaisuuteen, niin mehän tiedämme sen, että me elämme nyt lihassa elettävää aikaa. Ja tämä lihassa elettävä aika kestää vielä 1000 vuotta Raamatun mukaan. Mutta se laittaa ymmärtämään myöskin Raamatun totuuksia tietystä näkökulmasta. Eli sitten kun me päästään uuteen taivaaseen ja uuteen maahan, päästään Jeesuksen luokse, kun tämä elämä meillä on sammunut, tai sitten Jeesus on tullut, niin se on sitten sitä täydellistä aikaa. Mutta ne Raamatun profeetioita me katsotaan nimenomaan siitä kannalta nyt, mikä on tämä lihassa elettävä aika. Ja mitä siinä tarkoittaa Israel, ja millä tavalla Israelin ajan kello, ja mitä varten meidän täytyy sitä tarkata, ja on hyvä tarkata. Joo, ja meidän kaikkien, sekä juutalaisten että pakanoiden pelastus on Jeesuksen, Kristuksen veressä, ja sitten kerran Isän luona pääsemme hänen luokseen. Ja liha ja veri ei peri taivasten valtakuntaa. Mutta nyt keskitytään tähän elämään, mikä me eletään lihassa, ja mitä Israel elää, ja sitä yritetään tarkastella, mitä Raamattu sanoo siitä, onko Israelilla vielä asemaa Jumalan pelastussuunnitelmassa, siis fyysisesti vai ei. Miksi sitten se paluu kiinnostaa on tärkeää? Se on monestakin syystä. Niin kuin tuossa äsken sanoin, että Eero Junkkalan sanat, se kertoo siitä, että Jeesus tulee pian, kun juutalaiset muuttavat Israeliin. Siellä on Jesaja-kirja 21.11 sanottu näin, ennustus duumasta minulle huudetaan seiristä, vartija, mikä hetki yöstään, vartija, mikä hetki yöstä on. Vartija vastaa, aamu on tullut, silti on yö. Jos vielä kyselette, niin kyselkää, tulkaa uudelleen. Niin kuin tämä on hyvä kehotus. Uudelleen kysellä tätä, että mikä hetki yöstä on. Koska se tarkoittaa sitten meille myöskin valmistautumista, niin kuin tietysti aina pitää olla valmis oman elämän kohdalla. Pietarin kirjassa, Pietarin kirja 1.19 on nämä sanat. Sitä lujempi on meille nyt profeetallinen sana, ja teette hyvin, jos otatte siitä vaarin niin kuin pimeässä paikassa loistavasta lampusta, kunnes päivä valkenee ja kointähti koittaa teidän sydämissänne. Nyt mä otan 2 sanaa tähän, mitä pitää suomentaa. Dispensationalismi, mitä se tarkoittaa? Kuinka moni tietää, mitä tarkoittaa dispensationalismi? No, mä sanon, se tarkoittaa sitä, että me uskotaan, että Israelilla on vielä paluu omaan maahansa. Se tarkoittaa sitä, että Jeesus tulee ennen vaivan aikaa, viimeistään puolessa välissä, ehkä siinä ihan alussa. Ja sitten me uskomme siihen, että 1000-vuotinen valtakunta on olemassa. Ja kaikkien näihin asioihin me uskotaan siihen, että Raamatun profetiat, isot määrät on vielä toteutumatta. Tämä on dispensationalismi. Sitten on ollut tällainen kuin preterismi, joka nyt on valloittanut, oikeastaan se on jo 15, ehkä 20 vuotta muhinut siellä näissä kirkkokuntien oppilaitoksissa. Se tarkoittaa sitä, että ei uskota, että Israelin kansalla on asemaa Exoduksessa esimerkiksi. 1000-vuotisen valtakunnan näkeminen on ihan hämärä, että onko se olemassa vai ei. Ja sitten Matteus 24 on toteutunut jo. Ja tämä on ihan siis, kun mä tähän törmäsin nyt viimeisin aikoina, niin se oli todella pöyristyttävää totuutta. Aina vaan enemmän ja enemmän on tullut tällaista opetusta esille etelässä, ehkä varsinkin, tuskin täällä niinkään. Mutta sitten on tämä tällainen
tällainen välinpitämättömyys, että miten se meni, EVKK, ei voi vähempää kiinnostaa. Ja sekään ei ole hyvä, koska Jumala on kiinnostunut Israelin asemasta, joka merkitsee pelastushistoriallisesti on merkinnyt äärettömän paljon, niin meidänkin pitäisi olla kiinnostunut siitä, mistä Jumala on kiinnostunut, koska se tuo siunauksen myös meidän elämään. Ja sitten dispensationalistit, niin kuin minäkin ja veljet tässä ollaan, niin me uskotaan Raamatun kirjaimelliseen tulkintaan. Siellä, missä se suinkin on mahdollista, myöskin profeetoissa. Ja siitä lähtee tämä meidän näkökulmamme. Nyt mä otan semmoisen asian tässä esille ensimmäisenä, että onko 1000-vuotinen valtakunta symbolinen. Ja tämä on sen tähden hyvin tärkeää, että jos kerran Israelin kansalla on eksodus, vielä Israelin maahan sellainen iso eksodus, se alkua on varmaan tapahtunut jo, mutta se isommassa määrin sitten kun Kristus saapuu, niin onhan nyt tärkeää tietää se, että mihinkä se eksodus johtaa. Se johtaa 1000-vuotiseen valtakuntaan, jota Kristus hallitsee. Ja nyt tämä on nyt haasteellinen tässä. Mä otan täältä Kumpulan kirjasta. Terveisiä vaan Kumpulalle, jos joskus sattuu tätä kuuntelemaan. Emme ole sinua vastaan, mutta me ymmärrämme asioita kyllä nyt pikkusen eri lailla. Ja täällä sanotaan näin. Tämä on oikeastaan Jouko Ruohomäen opetusneuvos Jouko Ruohomäen tuoma ajatus. Dispensationalismin keskeisin perusidea ja samalla suurin virhe on eron tekeminen Israelin ja seurakunnan välillä. Kaikki muu pakotetaan tähän perussapluunaan. Jos se onnistuisi, avuksi otetaan fundamentalistinen kirjaimellinen tulkinta. Seurakunnan ja Israelin välillä on kyllä ero, ja se tulee ehkä esille tässä, mitä tällä tarkoitetaan. Toinen toi pelastuksen maailmaan Israelin kautta ja seurakunta otti sen vastaan, mutta sitten on joskus sanonut sen näin, että kun siellä annettiin lupaus paratiisissa, että vaimon siemen on rikki polkiva käärmeen pään. Siemenhän täytyy saada kohdun, ja tämä kohtu oli Israelin kansa. Ja se alkoi kantamaan siellä kohdussaan Messiasta, joka sitten syntyi tähän maailmaan. Mutta mitä tälle kohdulle on tapahtunut? Onko se supistunut niin kuin biologisesti ja lakkaa olemasta ja kuihtuu pois? Niin se on tästä, siitä on kysymys. Mutta Jumala on sellainen ihmeellinen, että hän voi herättää vielä kuolleenkin kohdun elämään. No niin, mä otan tässä nyt tästä kirjasta sitten 2 kohtaa ja sitten veljet haaste teille ja myöskin saa sieltä penkistäkin tulla sanomaan ajatuksia, ei ole ollenkaan kielletty. Mennään sitten niin pitkälle kuin aika meille sallii. Me tässä ehkä tunnin päästä juodaan kahvit ja sitten on sellainen julistuksellisempi osuus, ei mikään pitkä, mutta sellainen, mitä tuodaan sitten esille vähän vielä tarkemmin niitä asioita, mitä sydämellä on. Tässä sanotaan näin. Dispensationalismissa jälkimmäisen käsitykseen. Mä otan tätä keskeltä tämän jutun, että tämä voi vähän tuntua oudolta, kun se otetaan sieltä näin, niin kuin avataan kirjaudutaan lukemaan, mutta sen pääajatuksen kuitenkin haluan tuoda sieltä. Jälkimmäisen käsityksen liittyy ajatus tämän valtakunnan kirjaimellisestä toteutumisesta, jolloin esimerkiksi maallinen Jerusalem olisi 1000-vuotisen valtakunnan kaupunkina. Olisi. Nykyään dispensationalistien mielestä 1000-vuotinen valtakunta on juutalaisten odotusten täyttämys ja pääasiassa heitä varten. Näin ajattelee myös osa juutalaisista. Kirjaimellisen tulkinnan mukaan kaikki kadonneetkin sukunnat palaavat silloin maahan. Temppeli rakennetaan uudelleen ja uhrijärjestelmä palautetaan vanhan testamentin mukaiseksi. On selvää, että kaiken edellä kirjoittaminen perusteella en usko tuohon tulkintaan. Vanhan testamentin varjojen aika on ohi, koska Kristuksen sovitustyön kautta on alkanut uuden liiton aika. On myös mahdollista,
että ilmestyskirjan 20 luvun maininta 1000 vuoden ajanjaksosta on symbolista kuvaa Jeesuksen tulemuksen jälkeisistä vaiheista. Symbolista kuvaa. No, nyt se haaste on heitetty. Mitä mieltä olette? Taikka mä jatkan tästä vielä väittämästä. Joo. Sitten 1000-vuotisen ajanjaksosta puhutaan Raamatussa vain ilmestyskirjan 20 luvun muutamassa jakeissa. Ja sitten tuli tämä, mitä mä sanoinkin. Mitä mieltä, veljet, onko 1000-vuotinen valtakunta symbolinen? Tulkaa vastaamaan. Katsokaa, jos olisi symbolinen, niin pelastussuunnitelman erittäin suuri osuus jäisi kokonaan pois. Esimerkiksi sielunvihollisen sitominen ja kaikki. Nyt kun Jeesus tulee näkyvästi, otetaan ensimmäiseksi saatana kiinni. Ja tämä tapahtuma, kun on mennyt, niin alkaa tämä 1000-vuotinen rauhan valtakunta, jossa toki on vielä synti, mutta huomatkaa, synnin villitsijä on sidottuna. Jäsen 65 loppuosa näkyy, se on muuten niin vaikea se jäsen 65 loppuosa. Katsokaa, kun siinä on molempia sekaisinsa. On tulevaa ajosvaltakuntaa ja on tulevaa 1000-vuotista valtakuntaa, jossa lihassa eletään. Niin se on muita paikkoja, joitakin on kyllä vähän selkeämmin. Mutta ennen kaikkea meidän tulee tosiaan uskoa, niin kuin Risto sanoo, niin kuin on kirjoitettu. Niin pitkälle kuin se voidaan. Joskus on jotakin tällaista esikuvallista. Jos me lähdetään tälle linjalle, että nämä on symbolisia. Itse kukin saa tehdä oman oppinsa. Ne saa olla tuhansia oppia tuloa. Tämä on niin selkeä tämä alue mun mielestäni ainakin näitä monilta osin, että siitä on vaikea kääntää miksikään, mutta just niin tällä tavalla, että laitetaan se hengelliseksi. Tämä on hyvä käärästä hengelliseen, valtavan hurskaaseen asuun, että se on niin kuin Kristuksessa toteutunut nämä kaikki, mutta ei se pidä paikkaansa. Valtakunta tosiaan on tulossa. Ja no sen verran vielä sanon, mitä nämä opetuslapsetkin, nyt nämä Hemmoksentien matkaajat, he olivat valtavan murheellisia. Jeesus on ristiin naulittu. Heillä ei ollut ymmärrystä, mitä on tulossa. Varmaan on kävellyt näin, että me luulimme hänen olevan sen, joka vapauttaa Israelia. Se vaan ei silloin tapahtunut. Se on ihan nyt lähellä. Ei ole kovin kaukana, kun nämä tulevat sodat menee ohi. Sitten tulee kuulkaa hän, joka tulee vaan eikä viivyttele. No niin, seuraava, sanottaisiko väittämä tai ajatus tältä toiselta reunalta laidalta kuuluu näin, että Israelia koskevat paluuprofetiat täyttyivät Baabelista paluun yhteydessä. Siis nämä, joita on täällä Vanhassa testamentissa. Nykyinen Israelin valtio ja juutalaisten paluu eivät enää ole Vanhan testamentin profetioiden täyttymyksiä, vaikka ne ovatkin samankaltaisia asioita. Ne voidaan kuitenkin nähdä historiallisena vastaavuutena Baabelista paluulle. Nykyisen Israelin valtion eskatologinen merkitys jää Uudessa testamentista avoimeksi, koska siitä ei puhuta mitään. Mä sanoisin tähän, että Jumalan sana on kokonaan totuus. Ja sitten tähän otan rinnalle tällaisen ajatuksen. Jeesus Uudessa testamentissa sanoo näin. Totisesti minä sanon teille, en ole kenelläkään Israelissa löytynyt näin suurta uskoa, ja minä sanon teille, että tämä on siis Jeesuksen elämästä, tiedätte kohdan. Monet tulevat idästä ja lännestä ja aterioitsivat Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin kanssa taivasten valtakunnassa, mutta valtakunnan lapset heitetään ulos pimeyteen, siellä oleva itku ja hammasten kiristys. Sitten tähän kirjaan. Jeesuksen sanojen lähtökohta löytyy Jesajan ja psalmien kirjasta. Lähtökohta Vanhassa testamentissa. Minä tuon sinun siemenesi päivänkoiton ääriltä. Päivän laskemilta minä sinut kokoan. Minä sanon pohjoiselle, anna tänne, ja etelälle, älä pidätä. Tuo minun poikani kaukaa ja minun tyttäreni hamasta maan äärestä. Kaikki, jotka ovat minun nimini otetut.
sitten tässä kirjassa. Jesaja profetia viittaa alkuperäisessä merkityksessään juutalaisten pakkosiirtolaisten kokoontumiseen takaisin Israeliin. Sen sijaan, että Jeesus olisi viitannut johonkin tulevaisuudessa tapahtuvaan juutalaisten paluuseen, hän antaa sanoille uuden ja laajemman merkityssisällön. Hän tarkoittaa ihmisten kokoamista Jumalan valtakuntaan kaikkialta maailmalta. Ja minulla on tässä vielä sitten muutama muukin kohta, joka otetaan tähän samaan ennen kuin annetaan mitään vastausvuoroa. Nykyisellä paluulla on siis historiallinen vastaavuus Israelin paluulle Baabelista, mutta se ei ole enää vanhan testamentin paluu profeettioiden täyttymystä. Me ollaan nyt niin laajalla, siis laidalla, kun vaan voidaan olla Raamatun ymmärtämisessä. Tärkein syy siihen, että vanhan liitto on ohi, paluuseen liittyvä yhtä ainoa ja oikea palvontapaikka Jerusalemin temppeli ei enää ole, eikä sitä enää tarvita. Millään pyhällä paikalla tai edes Israelin maalla ei ole enää lunastavaa merkitystä. Tämäkään nyt ei ole ihan näin yksinkertainen juttu, vaikka Jeesus on kuollut ja noussut ylös, mutta voidaanko näin sanoa? Sitten vielä yksi kohta täältä. Nykyisin Israelin valtiota ja juutalaisten paluumuuttoa sinne voidaan siis pitää yhtenä lopunajan merkkinä, mutta se ei ole vanhan testamentin profeetioiden täyttymys. Lisäksi Uusi testamentti ei puhu asiasta mitään. Ja tähänkin voi pyytää vastausta, mitä tästä sanotaan. Kaikki vanhan testamentin profetiat Israelin paluusta maahansa viittaavat paluusien Babylonian pakkosiirtolaisuudesta ja jotkut paluusien Assurian karkotuksesta ja muista maista. Mitä pitäisi ajatella sitkeistä väitteistä, joiden mukaan vanhan testamentin paluuprofetiat täyttyvät kirjaimellisesti? Salam teille kaikille. Nämä on jokainen väittämäni, jos Raamattutunnin aihe, nämä on niin laajoja aiheita, mutta tämä symboliikan sijoittaminen tämmöisiin aivan selviin kohtiin, tämä on todella vaarallista. Nimittäin vanhoja kirjoja, kun lukee näitä, esimerkiksi että Jumala kokoaa kansansa omaan maahansa, niin 1800-luvulla oli muutamia, muun muassa Adolf Hessler, joka uskalsi sanoa, että kun Raamattu on kirjoitettu, että Jumala kokoaa kansansa omaan maahan, se tulee konkreettisesti toteutumaan. Mutta enemmistö teologista oli sitä mieltä, että se on symbolinen kuvaus, että se on hengellinen Israel. Ei juutalaiset koskaan tule enää kokoontumaan omaan maahansa. Ja he joutuivat häpeään sitten, jotka elivät sen ajan sitten, kun alkoi toteutumaan tämä Jumalan sana. Eli nämä on todella vaarallisia, nämä tämmöiset vedot, mitä nyt tässä on tullut esiin, että oman pään mukaan aletaan sanomaan, että tämä on symboliikkaa, jossa on aivan selvästi sanottu, mitä Jumala tulee tekemään. Tuossa myöhemmin, jos me pidetäänkö siinä sitten semmoinen vähän pitempi jakso, niin mä voin puhua tästä niin kuin siirtymäajasta, ja Raamattuhan itse todistaa Raamatun totuutta, ja se on lähtökohta. Ja mä oon siitä murheellinen, että nyt monet nämä tohtorit ja tällaiset, jotka ovat lukeneita, niin he tuntevat laajoja asioita ulkopuolelta, mutta heidän Raamatun tuntemuksensa on aika heikko. Ja esimerkiksi nämä vanhat julistajat, jotka on luoneet näitä terveitä linjoja, ne luki oikeastaan jatkuvasti vaan Raamattua. Mä muistan Tynnin Paavokin, joka on teillekin monille tuttu. Hän oli paljon meillä. Niin hän aina oli Raamatun kanssa tekemissä, eikä hän alkanut lainailemaan sieltä, että se sanoo näin ja se sanoo näin, vaan hän sanoi, että Raamattu sanoo näin. Ja hän oli polvillaan siellä Herran edessä siellä työhuoneessa ja sitten lähdettiin kokoukseen, niin vaikka Paavolla oli aika huono ulosanto, mutta se sana, mikä hän toi, niin sinä koki, että siinä on Pyhän Hengen voitelu mukana. Ja nyt tämä aika, missä me eletään, tämä on äärettömän arvokas aika, ja meidän ei saisi uskovaisena hukata tätä tällaisiin asioihin. Se on kyllä murheellista, että vihollinen ujuttaa nyt juuri tähän tätä preterismia, eli nyt kaikki on toteutunut jo vuoteen 70 mennessä. Nehän voi Raamatulla kumota täysin, kaikki voi kumota täysin, jos uskotaan vaan Raamattua.
Mutta siinähän se onkin, että kaikki nämä semmoiset vaikeat kohdat, niin sitten aina pistetään, että se on symboliikkaa, se on vain vertauskuva. Ja tämä vie pohjaa pois Raamatulta. Me ollaan oltu siirtymäajassa 1800-luvulta. Mä voin siinä sitten puhua tästä myöhemmin, että Raamattu löytää niin valtavat merkit siihen, että me ollaan oltu siirtymäajassa noin 150 vuotta. Ja nyt me on tultu semmoiseen loppuvaiheeseen, joka tapahtuu Lähi-idässä ja joka puolella. Koko maailma tulee kokemaan valtavan kaaoksen aivan lähiaikoina, lähivuosina. Ei voi mennä pitkiä aikoja enää. Ja tämä on siinä mielessä tärkeää meidän uskovaisten nyt julistaa, että me uskovaiset ensinnäkin me oltaisiin valveilla ja seurattaisiin Raamattua, luetaan Raamattua enempi ja myös valvottaisiin omaa hengellistä tilaa, koska nyt tapahtuu Lähi-idässä, Euroopassa, kaikkialla tapahtuu sellaisia asioita, että Jumala kokoaa pian seurakuntansa kotiin ja tämä Israelin lopullinen Jaakobin ahdistus on alkamassa ja johtaa siihen, mistä nyt on puhetta tänä iltana, että Jumala joutuu ajaa Israelin kansan niin ahtaalle, että se huutaa Herraa apuun, niin kuin Raamatussa sanotaan. Ei Israelin kohdalla ole tämä tapahtunut, että he huutavat Messiasta, mutta se tulee tapahtua, niin kuin Sakaria ja Matteus 23 sanoo. Te ette näe minua ennen kuin sanotte, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Eli tämä Israelin kansan Messiaan hylkääminen, tämä on se suuri ongelma, mikä on Israelilla. Ja nämä kärsimykset, mitkä Israel joutuu kärsimään, johtuu juuri siitä, että he ovat hyljänneet oman Messiansa. Ja kun tämä kansa on Jumalan omaisuuskansa ja pappiskansa 1000-vuotisessa valtakunnassa, niin se jäännös, Israelin jäännös, kun pakanain täysiluku on sisälle tullut, niin kuin sanotaan Roomalaiskirja 11, se jäännös on pappiskansaa, messianisia juutalaisia. Ja tämä Jerusalem on tämä maailman pääkaupunki. Ja nämä asiat, ne on niin selkeästi Raamatussa, ja jos me tähän Jumalan sanaan luotetaan, joka on ihmiskunnan historia aivan alusta loppuun saakka. Näiden kansien välissä on ihmiskunnan historia alusta loppuun asti. Sen tähden tämä kirja on niin mielenkiintoinen, äärettömän mielenkiintoinen. Ja me saadaan nostaa päämme, koska meidän vapautuksen hetki on lähellä. Nyt voisi melkein sanoa näin, että tässä on vastaus, mikä olikaan kysymys. No joo, mennään eteenpäin tässä sitten. Koko maailma on nyt luvattua maata. Se on tällainen väittämä. Ainoa ratkaisu on tulkita kaikkia vanhan testamentin lupauksia yhdenmukaisesti ja nähdä niiden täyttymys Kristuksessa. Uudessa testamentissa Israelin maa kadottaa pelastushistoriallisen merkityksensä ja väistyy Jeesuksen pääsanoman Jumalan valtakunnan tieltä. Koko maailma on nyt luvattua maata. Lähetyskäsky ja evankeliumin julistamisen kautta toteutuu Abrahamin annettu lupaus siunauksesta kaikille maailman kansoille. Maalupaus täyttyy lopullisesti uudessa taivaassa ja maassa, johon Abrahamkin tähyili. Tässä niin kuin mä itse tästä vähän sanon, että tässä menee niin kuin vähän niin kuin sanotaan puurot ja vellit sekaisin. Että on totta kai, Abraham katsoi sitä kaupunkia, joka oli tuleva, eli ikuiseen elämään tähtäessä. Siihen meidän kaikki tähtäyspiste on. Mutta nyt eletään tätä lihassa elettävää aikaa ja siinä tapahtuvia asioita. Ja sitten sitä Jeesuksen paluuta. Mutta niin, mä en tiedä, onko tästä nyt sitten enempää kommenttia. Onko nyt koko maailma luvattua maata? Ilmeisesti ei ole, kun vellit pyörittää päätänsä. Kyllä se on luvattu maa on siellä Israelissa ja se tulee olemaan keskeinen. Nyt kun 1000-vuotinen valtakunta muodostetaan ja se perustetaan, niin olisi se nyt kumma paikka, että kun siellä on kumminkin kansoja sitten maailmassa, että kaikkia muita kansoja voisi olla, mutta Israelia ei olisi maata ollenkaan. Tuntuisi vähän oudolta. Joo. Sitten seuraava on 10 heimon paluu. Semmoinen mielenkiintoinen asia. Tässä sanotaan tässä kirjassa näin. Israelin valtio on varmasti Jumalasta siinä mielessä,
että se on tapahtunut kaikkivaltiaan Jumalan kaitselmuksessa. Vainottu ja hajallaan oleva kansa on saanut turvapaikan esi-isiensä maalta. Sillä on varmasti myös lopun ajallista merkitystä, vaikka Uusi testamentti ei siitä puhu mitään. Tässä on merkillinen niin kuin tällainen jakautuma, että aina, että kun Uusi testamentti ei puhu siitä mitään, niin sitten se ei olekaan olemassa. Eikö ole vähän outoa? Koska se on kokonaan Raamatun, kokonaan Jumalan sanaa. Ja on tuotu esille, ja Anttikin on tuonut sitä monta kertaa, että profeetat näkivät sen ajan, mitä he profetoivat ja mitä lopuinen tapahtuma, ne eivät nähneet seurakunnan aikaa, vaan se oli niin kuin vuoren huipulta vuoren huipulle, siihen Israelin aikaan. Ja seurakunta-aika on oma aikansa, ja se päättyy kohta ja alkaa Israelin aika. Ja nyt ollaan siinä välivaiheessa, mistä Juhani tulee tuomaan sitten kahvin jälkeen. Vanha liitto on ollut jo lähes 2000 vuotta. Se perustuu Tooran Mooseksen kirjan noudattamiseen. Jumala solmi uuden liiton Israelin ja Juudan kanssa. On tärkeää muistaa, että Israelin ja Juudan edustajana toimii Jeesus, joka verellään vahvisti tämän liiton. Uusi liitto tehtiin siis viime kädessä isän ja pojan välillä. No, tähän nyt ei tarvitse varmaan kommentoida, mutta sitten on tällainen kohta täältä 10 heimon paluusta. Assyrian pakkosiirtolaisuuteen karkotetut pohjoisvaltio, Israelin 10 heimoa eivät palanneet koskaan. He ovat 2700 vuoden aikana sekoittuneet muihin kansoihin. Joidenkin pienten erillisryhmien juurien lähinnä Euroopassa, Aasiassa ja Afrikassa arvellaan silti olevan näissä 10 kadonneisheimossa. Näiden rippeiden nykyistä siirtämistä Israelin ei voida pitää vanhan testamentin profetioiden toteutumisena, vaikka monet haluavat ne sillä tavalla tulkita. Mitä sanotaan tähän asiaan? 10 heimon paluusta. Niitähän ei ole löydetty vielä. Palaako nämä 10 heimoa Israeliin? Joo, tulkaa vaan reippaasti. Tässä vielä sellainen kommentti, mitä mä oon laittanut tuon ylös näistä kirjan pohjalta, että vanhan testamentin profetioiden kirjaimellinen tulkinta toteutui vain harvoin. Niistä 10 heimosta? Joo. Hyvin tiedetään, että me emme tiedä varmaan missä ne on. Niitä varmaan on täällä meillä Suomessakin. Sieltä on Intian perukolta on joitakin aikoja sitten löytynyt jonkinlainen määrä manasselaisia, jotka ovat pystyneet näyttämään syntyperänsä. Katsokaa, mä lähden lukemaan, että Hoosean kirjassa on, oliko se 6. ja 7. luvun paikkeilla. Siellä on näitä 10 heimon symboli on Efraim, koska näiden Jerobeam ensimmäinen kuningas heti, kun valtakunta meni kahtia, oli Efraimin suvusta. Ja ne seuraavat kuninkaat tuli samaten. Ja Efraimille luvataan paluu. Se on hiukan salaperäinen asia. Mä oon joskus, tästä yli 20 vuotta, kun jotenkin huomasin tämän, ja mä olin ihmeinen, että onkohan tätä kukaan huomannut. Eiköhän Etelä-Suomesta tullut, soitin yhdelle kaverille, tai se kaveri soitti jo mulle, niin oli joku luterilainen pappi, joka oli puhunut tästä kasetilla justiin täsmälleen samoin, mitä mä olin alannut huomata. Että 10 heimolle, siis Efraimille, on luvattu täysin varma paluu. Ja mä varmasti puhun vielä näistä kuolleista luista sitten, kun puhun. Tämä on ennen kaikkea niitä koskeva. Tämä 10 heimon löytyminen, mutta se koskee Juuraakin. Kun Hesekielle sanotaan, että kuolleet luot, kuulkaa Herran sanaa. Ne tulevat olemaan siinä mukana. Ja sitten on Hesekiel, sanon vähän tästä lukomuista, että Hesekiel 3. ja 7. on nämä 2 sauvaa. On Juudan sauva. Ja katsokaa kuinka sanotaan. Häneen liittyneet israelilaiset. Elikkä Jerobeamin aikana, kun tämä pohjoisten heimojen kuningas oli tosi jumalaton kuningas, oikein ohjaamalla ohjasi nämä 10 heimoa epäjumalan palvontaa, niin jonkun verran näitä pohjoisten heimojen jälkeläisiä meni Juurahan. Ja he ovat liittyneet Juurahan, he ovat osa Juuraa. Heitä on siellä. Sitten sanotaan toinen sauva, Efraim.
taikka niin kuin Joosefin sauva, joka on Efraimin kädessä. Häneen liittyneet israelilaiset. Katsokaa, ne sauvat pannaan yhteen vielä kerran. Ja katsokaa, se on takuu varmaa, että tämä ei ole tapahtunut. Se on ihan täysin varmaa, että tämä ei tapahtunut missään tapauksessa. Tässä on niin paljon kaikkia tällaisia. Katsokaa tämä 10 heimon paluu. Ja nyt, jotka nämä väittää näin, että ne olisivat lähteneet sieltä Baabelista. Ei niitä mitään siellä ollut. Toi 133 vuotta, no mä kerran laskin kuningasten iästä tämän luvun, jos lasken oikein, niin 133 vuotta aikaisemmin pohjoiset heimat ajettiin pois, kun Juuda ajettiin Baabeliin. Ei niitä Baabelissa ollut, ne oli paljon pohjoisempaa kuin Assyriassa. Ja ootteko huomanneet? Ei yhtään ainutta profetiaa emme löydä Baabelista paluusta, koska siitä on tietoa, ei sitä tarvinnut profetoida. Jesaja 25 on selvä tieto, 70 vuotta se kestää. No mitä varten siitä on sitten ankarasti profetoida? Kun 70 vuotta tuli täytymään, niin Daniel huomaa Danielin kirjan 9. luvun, että nyt alkaa täyttymään tämä. Alkaa valtava rukouskampanja, että tämä tosiaan toteutuu. Tämä on kumma paikka, että mä tein hoksata, että mitä varten sitä profetoidaksi pitää. Jokainen Israelin paluun profetia tarkoittaa tätä aikaa, mikä nyt on menossa tästä eteenpäin. Joo, melkein mä pukkasin Antin pois, kun kysymys tuli nyt vasta. No joo, ymmärrätte tämän leikin. Gordon D. F. Douglas Stuart kirjoittanut kirjan Kirjojen kirja. Mä sain tätä meillä oli myynnissä täällä viimeisen vierailun aikana. Ja en mä tähän kirjaan ota sen kummemmin kantaa. Tämä on tällainen teologinen selvityskirja, mutta mä kiinnitin huomiota tällaiseen asiaan, joka nyt tulee sitten esille niistä puolesta luista. Mä luen tämän pienen osion tästä. Profeetalliset kirjoitukset sisältävät siis myös aineistoa, joka saattaa liittyä lopunajan tapahtumiin. Ja siinä on Joelin kirjan 3, 1 ja 3. Sitten on Sefania ja se Sakarian kirja. Joelin kirjan 3, 1-3. Kuka löytää äkkiä? Katsotaanpa se tuolta. Joelin kirjan 3, 1 ja 3. Se on hengenvuodatus. Tuollaista ulkoakin muistaa. Tämän jälkeen meidän on tapahtuva, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle. Teidän poikanne, tyttärenne ennustavat ja vanhuksenne unia näkevät näkyjä ja nuorukkaiset. Myös palvelijien ja palvelijoiden päälle minä niinä päivinä vuodatan henkeni. Minä annan näkyä merkkiä taivaalla. Maan päällä tulta ja savupatsaita ja niin päin pois. Elikkä profeetalliset kirjoitukset sisältävät myös aineistoa, jotka saattavat liittyä lopunajan tapahtumiin. Tämähän liittyy kirkkaasti lopunajan tapahtumiin, kun pyhä henki lasketaan kaiken lihan päälle. No sitten tämä jatkaa tämä kirjoittaja. Katkelmia, jossa profeetat kuvaavat lähitulevaisuudessa tapahtumia eskatologisen äänenpainoin, ei kuitenkaan tule tulkita, että nuo tapahtumat toistuisivat lopun aikana. On myös otettava huomioon, että profeetat usein puhuvat lopun ajan tapahtumista vertauskuvallisesti. Nyt mennään taas siihen kirjaimelliseen tulkintaan, taikka sitten tällaiseen. Heidän kuvaamansa tapahtumat eivät siis välttämättä ole todellisia, vaan ne ovat niin kuin nuo todelliset tapahtumat. Ja nyt se, minkä tähtään tässä erityisesti. Hesekielin kirjan jakeet 37, eli kuolleet luut, kuulkaa Herransa. On hyvä esimerkki tästä. Hesekiel ennusti Israelin kansan paluuta Babylonian pakkosiirtolaisuudesta 6. vuosisadalla ennen Kristusta. Eli tämä Hesekielin kirjan kuivat luut juttu olisi jo tapahtunut. Ja se on kyllä aivan ihmeellinen, tässä sanon minäkin, että kun lukee sen koko luvun, niin tuleehan sen aivan toisenlaisia merkityksiä ja tuloksia. Käyttämällä vertauskuvana kuolleiden ylösnousemista, jonka tiedämme kuuluvan lopun aikaan. Tapahtuma, joka on meille menneisyyttä, on siis ilmaistu eskatologisella kielellä ikään kuin se olisi lopun ajan tapahtumaa. Nyt tulee yhtäkkiä mieleen tällainen ajatus. Onko Jumala todella sanonut niin? Nyt kuolleet luut esiin.
Tuli aika usein kyllä. Ei se nyt haittaa, kumpi kerkiä. Mutta kuitenkin, onko sä luit tästä Joelin kirjasta? Kun tässä sanotaan näitten jälkeen, minä olen vuodattava henkeni kaiken lihan päälle. Se on muuten sun raamatus. Sitten Pietari sanoo sen oikein. Mulla on oma raamattu. Siis raamattu kansalle. Tämä vanha käännös sanoo sen väärin Pietarin saarnasta. Tämä on se, kun pyhähenki vuodatettiin. Niin se oikea käännös on nyt kuitenkin raamattu kansalle käännöksi. Tämä on sitä. Siis Pietari tarkoittaa, että tämä on jo osa sitä, mitä Joel kirjoittaa. Katsokaa, ei tullut kaiken lihan päälle pyhä henki, ei tullut eläinten päälle. Kissa ottaa hiiren edelleen, vaikka se lemmikkikissa. Eli me tiedämme tästä, että se ei toteutunut muuta kuin osittain. Herran Jeesuksen Kristuksen veren hinnan päälle tuli pyhä henki helluntaina. Ja tulee tänäänkin. Minäkin olen saanut kokea tämän. Näiden jälkeen minä olen vuodattava henkini kaiken lihan päälle, ja teidän poikana ja tyttären ennustavat vanhuksen uuden uneksuun, nuorikoisen näkyjä näkevän. Myös palvelijoiden päällä, ja minä niiden väinä vuodatan henkini. Mutta minkä nyt sanotaan vasta, katsokaa, kun meillä on erilainen logiikka. Jos minä olisin kirjoittanut tämän, niin mä olisin ensin kirjoittanut tämän, mitä mä nyt luin. Tämä nyt sekaa meitä. Tämä on juutalainen tyyli. Minä annan näkyä ihmeitä taivaalla ja maassa, verta tultua savupoitsa, patsaita. Aurinko muuttuu pimeäksi ja kuu vedeksi, ennen kuin Herran päivä tulee se suuri ja veljettävä. Jos tämä olisi ensin, ja sitten vasta nämä merkit, sitten tajutaan hyvin, että joo, tämä pitää tapahtua ensin. Sitten tulee pyhä henki vasta kaiken lihan päälle. Eläinkunta ei voi pelastua, mutta eläinkunta tulee kuulkaa muuttumaan. Se tulee täysin varmasti muuttumaan. Tulee joku tällainen samanlainen tila, kun on ollut ennen verenpaisumustakin. Ja paratiiset tilas, sieltähän paratiisista kyllä kaikki jättiin pois. Mutta oletteko te huomanneet? Mitään sanaa ei ole lihan syömisestä ennen verenpaisumusta. Ei ne mitään lihaa syöneet. Eikä ole mitään verensyöntikieltoa. Eläimet eivät tappaneet toisiansa ennen verenpaisumusta. Vasta sitten, kun Noa tuli eläminen, se arkista, niin kaikki oli muuttunut. Se oli tämä tilanne, mikä nyt on. Että tämä on tällainen joka tulee sitä tuhatvuotisen valtakunnasta taas uudestansa. Tämä on ihan mahdoton paikka, kyllä että Paapelista paluusta olisi kaikki nämä toteutuneet. Niin kuin mä äsken sanoin, ei niitä ole yhtään mitään, emme löydä profetioita, joka kertoo Paapelista paluusta. Vaan se on se yksi ainut sana, se on 70 vuotta, se aika siellä. Älä mene mihinkään. Kuolleet luut pitää kolista nyt vielä. No se on, mä voin pitää sitä kahvin jälkeen enemmän. Kato, kun se on hiukan niin kuin, jos mä sanon vaan näin vähän ulkomuistista kaikki, niin se ei oikein, mä luen sitten oikein siitä. Sen verran sanon, kun sä kysyt tuosta kolinasta. Katokaa niin kauan, kun Israelin kansa ei vielä katso hänen, jonka ovat lävistäneet. Katokaa, monet sodat tuloo, kuolleet luut olisivat myöskin Israelin puolesta. Tämä on just kaikki sitä nyt. Kaikki nämä sodat on sitä, kun Israel vielä ei usko Jeesukseen. Sitten kun he katsovat hänen, jonka ovat lävistäneet, kaikki sodat päättyy siihen. Jotta niin kauan kolisoo. Joo, sitten tulee lihat ja jänteet ja kaikki. Ja sitten tulee henki vielä. Ja se on kaiken huippu. Ja totta kai, kaikessa tässä eksoduksessa Israelin kansan paluussa on huippu se, kun pyhä henki synnyttää heidät uudelleen. Me voisimme olla varmaan 2 päivää täällä heti kättelyhyn, kun me katsotaan tämä, että kuinka Israelin kansa alkaa murehtimaan omia syntejään. Ja kuinka se katsoo sitten omaan Messiaansa ja uudesti syntyy sinä. Se on valtava, se on se triumfi. Mutta lihassa elettävä aika, no totta kai lihassahan Israel uudesti syntyy, koska iankaikkisen elämään ei pääsekään muuta kuin uudesti syntymisen kautta. Sitten mennään Israelin siunaamiseen. Tällaista väittämää, Israelin siunaamisella ei voi ostaa Jumalan mielisuosiota enempää kuin muidenkaan kansallisvaltioiden tai vainottujen siunaamisella. Väitetään, että yksilön ja seurakunnan, jopa kansakunnan kohtalo riippuu Israelin siunaamisesta tai sen pois jättämisestä. Uskovan kokema siunaus tulee henkilökohtaisesta
suhteen kautta Jeesukseen. Israelin valtion tai kansaa ei Uudessa testamentissa enää viitata siunauksen lähteenä, koska Uudessa testamentissa Jeesus astuu Israelin kansalle annettujen lupausten odotuksen täyttäjäksi. Mitä Raamattu sanoo? Mitä Raamattu sanoo siitä, että onko ihan samantekevää, siunataanko Ruotsia vai Israelia? Mitä Raamattu sanoo? Ensinnäkin mehän tiedetään se, että meidän kannattaa olla Jumalan kanssa samaa mieltä. Silloin kun ollaan Jumalan kanssa samaa mieltä, niin meidän käy hyvin. Aamen. Ja tämä Israelin siunaaminen, niin eihän se tarkoita sitä, että me siunataan näitä tapahtumia, mitä se on uskomaton kansa suurimmalta osalta. Mutta me siunaamme sen tähden, koska Jumala sanoi, että joka sitä kansaa siunaa, niin sitä Herra siunaa. Bileama oli samanlaisessa tilanteessa siellä, kun Israelin kansa oli vaeltamassa Egyptistä luvattuun maahan, niin siellä oli ainakin 2 kertaa, jolloin Jumala meinasi tuhota koko kansan ja sanoi, että Mooseksesta tee uuden kansan. Mutta sitten kun Baalak kutsui Bileamia kiroamaan tätä Israelia, kuinka kävi? Ei Baalak saanut kirota. Jumala ei antanut kirosana yhtään, vaan joutui siunaamaan Israelia. Eli tämä on se ihmeellinen asia, että me pakanakansat, jotka suomalaiset, mekin ollaan pakanakansoja, sehän tarkoittaa, että ei juutalaisia, me ei olla juutalaisia, niin meidän tehtävämme on rukoilla, seisoa Israelin rinnalle ja siunata tätä kansaa. Jumala kurittaa tavalla tai toisella omaa kansaansa ja me nähdään Raamatusta siellä, kuinka Jeremia 30 puhuu, kun tämä Israel joutuu Jaakobin ahdistukseen. Eli meidän pitäisi tuntea jotain samaa sääliä, mitä Paavali tunti siellä roomalaiskirjeen 11. luku. 90 ja 11 luku kannattaa lukea hyvin tarkkaan. Me nähdään, että Uuden liiton puolella myös Paavali, joka sai raippoja ja kivitettiin ja kaikki nämä tuli niin kuin pahimmat hyökkäykset juutalaisten kautta ja näiden juutalaisten opettajien ja fariseusten ja kirjaoppineiden kautta. Niin Paavali koki niin valtavaa rakkautta, kun Jumalan pyhä henki oli hänessä, että hän olisi halunnut mennä vaikka kadotukseen, että tämä kansa pelastuisi. Niin meidän tehtävä on seisoa Israelin rinnalla rukoilemassa seurakuntana. Maailma tulee tuomitsemaan koko ajan ja me nähdään Raamatusta, että kaikki kansat kääntyy Israelia vastaan. Jossain vaiheessa Israelilla ei ole yhtään poliittista ystävää, aivan yksin. Mutta me uskovaiset, me ollaan siinä mielessä vastuussa nyt tämän Jumalan sanan ja lupauksen perusteella, että Jumala odottaa, että me rukoilemme. Koska rukous myös poistaa sitä peitettä juutalaisten sydämiltä. Siellähän tulee uskoa ihmisiä koko ajan, messiaanisia juutalaisia, seurakunnat lisääntyy. Ja meidän siunaaminen ja rukous vaikuttaa sen, että Pyhä Henki vaikuttaa Israelissa tänä päivänä voimallisesti, että juutalaiset etsii vastauksia siihen sydämen tyhjyyteen ja siihen tuskaan, mitä he kokevat. Ja tämän tähden Jumala painaa tämän kansan niin ahtaalle, niin kuin Raamatussa sanotaan. 2/3 siitä tuhoutuu, 1/3 Herra vie tuleen, ja se jäännös huutaa Herraa. Ja jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Ja nämä meidän siunaukset johtaa tätä kansaa siihen, mitä Jumala sitten tekeekin, se ei ole meidän vallassa. Niin tämä kansa sotii ilman muuta, ja se on pakko sotia. Niin kuin Golda Meir sanoi siellä, että jos nämä arabit laskee aseensa, niin tulee rauha, mutta jos Israel laskee aseensa, niin Israel tuhoutuu. Se on aivan totta tänä päivänä. Jos Israel laskee sotavoimansa, niin se tuhotaan välittömästi se kansa. Eli tämä, mitä tapahtuu, niin nämä on kaikki kuitenkin Jumalan hallinnassa, ja me ei tarvitse lähteä politikoimaan sillä tavalla, että kuinka me voidaan siunata nyt Israelia, kun siellä Gaasassa tapahtuu sitä ja sitä. Ei meidän tehtävä ole niitä puida, vaan se, mitä Jumala sanoo. Me rukoillaan Israelin puolesta, ja Jumala vie vääjäämättä tämän suunnitelmansa loppuun saakka. Me emme tiedä sitä, että kuinka pieni sitten se loppujen lopuksi on se joukko, joka messiaanisia hallitsijoita on 1000 valtakunnassa. Mutta meidän rukouksilla tulee olemaan suuri merkitys. Ja se tulee muuten maksamaan meillekin. Olette varmaan huomannut sen, kuinka täällä henkivallossa valtavasti hyökätään jo niitä ihmisiäkin vastaan, jotka uskaltaa puolustaa Israelia. Ehkä täällä me saadaan olla rauhassa, mutta kyllä jo Helsingissäkin, ja kun katsoo uutisia tuolla niin ympäri maailmaa, niin siellä on fyysistä, siellä käydään kimppuun. Jos Israelin lippua kantaa ja puhuu Israelin puolesta, niin se henkivalta on niin kiivas,
että vaikka ne juutalaiset olisivat amerikkalaisia, australialaisia, mitä tahansa, heidän kimppuun käydään sen takia, koska he ovat juutalaisia. Ei se ole mitään niin kuin järkeä, muuta kuin se, että tämä on henkivaltojen taistelu, koska vihollinen tietää, että sillä on todella vähän aikaa jäljellä, kun nämä tapahtumat nyt on menossa näin nopeasti eteenpäin. Israel tulee käymään läpi Jaakobin ahdistuksen, seurakunta temmataan pian pois, ja tämä Israelin kansan jäännös on Jumalan pappiskansa. Nämä on ne valtavat lupaukset. Ja on hyvä huomata se, että kun vanhaa liittoa nyt vähän niin kuin yleen katsotaan, siellä on yli 1000 sivua puhuttu näistä asioista Israelin historiasta aivan tähän loppuun saakka. Ei se turhaa ole siellä. Ne on äärettömän tärkeitä kohtia, koska siellä sanotaan Pietarin kirjassa, että esimerkiksi profeetat puhuivat tulevista tapahtumista ja tutkivat, mihin aikaan heissä oleva Jumalan henki viittasi. Eli he miettivät ja huntsasivat sitä, että eikä ymmärtäneet, että mihin aikaan heissä oleva Jumalan henki viittasi, koska henki puhui niin kuin Hosean kirjassa ja Daavidissa ja Danielissa, niin eivät he tajunneet kaikkea. Danielkin sanoi, että minä kirjoitin, mutta en ymmärtänyt. Mutta nyt tämä sana alkaa avautumaan, me nähdään, että he puhuivat Jumalan hengessä ja meillä on valtava arvokas tämä Raamattu, kun me saadaan nyt näitä asioita pärjättää. Jumalan henki avaa yhä uutta ja uutta nyt, koska aika päättyy. Armoaika on päättymässä. Amen, joo. Sitten seuraava ajatus täältä. Luvattu valtakunta siis on jo perustettu ja se on tullut salaisena näkymättömänä valtakuntana. Jeesus hallitsee sitä jo nyt kuninkaana. Daavidin valtaistumella. Tätä kuvaa myös Johannes ilmestyskirjan luvussa 4 ja 5. Tämä valtakunta tulee myös maan päälle täydellisesti näkyväksi Jeesuksen toisessa tulemuksessa. No se on totta. Silloin kaikki muut valtakunnat lakkaavat olemasta. Tämän vuoksi myöskään mahdollinen 1000-vuotinen valtakunta ei voi olla juutalainen valtakunta. Tähän tarvitsee nyt vastauksen, vai hyväksytäänkö se tällaisena? Se on pakko nyt tulla tänne, että mä rupean itse selittämään. Mennään yhtään, mä otin mälliin saanaan rupeaa vaimastuttamaan. Nyt eikö se Matteus 23:39. Niin kuin Jeesus sanoo näille kirjanoppineille variseuksille, pitää lukea sieltä vähän enempää, että näkyy sen mahdottomuuden, sitä ei puhuta seurakunnalle mihinään nimessä. Jeesus ei mene sanomaan seurakunnalle, että te olette isästä perkeleestä. Ja kaikkia näitä sanoja, mitä siellä edellä on, vaan puhuu näille kirjanoppineille variseuksille. Sitten sanoo näin, ennen kuin sanotte. Hiunattelkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Eli ne on nämä, jotka huutavat Messiansa takaisin. Ja nimenomaan siitä se alkaa tämä valtakunta sitten. Se näkyy niin kirkkaasti, esimerkiksi Sakarias, kaikki sukukunnat. Siinä mainitaan sitten eriksensä nämä Juudasta alkaa tämä parannuksen teko. Ja se kertoo nimenomaan sitä, että tämä valtakunta alkaa tästä sitten. Ja Jerusalemista lähtee liikkeelle laki. Ja Sionista lähtee liikkeelle laki ja Jerusalemista Herran sana. Ja se tarkoittaa just niitä valtakunnan olemusta. Ja nythän tällä hetkellä Israel on häntänä ja pakanakansat on päällä koko ajan, koko seurakunnan aikakauden. Seurakunnassa niin sinänsä, nyt kun meinataan, niin kuin tällaista toteutuu jo nyt, seurakunnalle ei ole minkäänlaista maanlupausta. Mitä varten, jos seurakunnalle maanlupaus pitää olla? Se on ihan sama, mihinkä me heimoihin me kuulutaan. Olkoon mitä etnisiä ryhmiä lystää, mutta on yhtä Kristuksessa. Niin kuin Raamattu sanoo näin, että seurakunnassa ei ole juutalaista eikä kreikkalaista, vaan Jumalan seurakunta. Niin tästä pitää tajuta tämä muutos, mikä tulee sitten, kun Jeesus tulee takaisin. Se tosiaan alkaa tämä valtakunta Jerusalemista. Mä en rupea sen kummin selittämään, että jo aika monet tiedätte mun näkemyksen tähän, mitä siinä aluksi tapahtuu, kun Jeesus tulee näkemyksistä takaisin ja alkaa valtakunta. No ne Karitsan häät on siinä, ei ne mihinään taivaasuu. Vaikka tämä ei ole mikään pelastuskysymys, voitte vähän monet katsoa kulminolta nyt, mutta se on selkeästi selitettävistä Herran sanosta, että ne on alkaa siinä, fyysisessä valtakunnassa. Esimerkiksi ilmestyskirja 19.7, siinä on vaimo.
joka tekee parannuksen ja se vaatetetaan. Tämä vaimo on Israel. Katsokaa, jos se olisi seurakunta, niin nyt tälläkään hetkellä meillä ei olisi vaatteita. Siis tätä Kristuksen vedessä valkaistua pukua. Se on luopiovaimo Israel siinä paikassa, joka sitten puitetaan. Ja me tullaan ilmestyskirjan sama 19 luku, kun luetaan vähän eteenpäin, niin sieltä me tullaan taivaasta. Me ollaan se sotajoukko Herran mukana, enkelien mukana. Ja sen jälkeen sieruvelunen sirotaan ja alkaa tämä valtakunta sitten, mistä on puhuttu. No niin. Joo. Ja sitten tämä maalupaus. Jos siinä viimeisessä osassa voin vähän puhua sitten itse siitä Abrahamille tulleesta maalupauksesta ja mitä siinä tapahtuu siinä valtavassa ilmoituksessa, kun Jumala ilmestyi Abrahamille ja antoi ne lupaukset, joita ei ole kyllä peruttu. Mutta tähän, ennen kuin menen tähän asiaan, mikä nyt on tässä seuraavaksi, niin mulla on täällä muistiinpanossa tästä kirjasta 1000-vuotisen valtakunnan ajanjaksoa. Siinä Raamatussa puhutaan vain 20, ilmoituskirjan 20 luvun muutamissa jakeissa. Sen vuoksi sen tulkinnassa kannattaa olla varovainen, vaikka vanhalla testamentilla höystettynä se helposti saakin mielikuvituksen lentoon. Siis 1000-vuotinen valtakunta vanhan testamentin mukaan me saadaan mielikuvitus lentoon. Koko ajan kaikki täyttymykset tähtää tuohon valtakuntaan, 1000-vuotiseen valtakuntaan, kun tapahtuu tuo viimeinen eksodus, josta voitaisiin lukea vaikka kuinka kauan. Niin jos elämä ja Herra suo ja on kiinnostusta, niin me voidaan ottaa, jos ei muuta, niin viimeistään syksyllä tämän tyyppisen. Ja luetaan jatkuvasti Jumalan sanaa, että se iskostuu tänne ja voi lukea kotonakin sitä, että tässä nyt on tällaista niin kuin vain ajatuksellisesti luetaan Jumalan sanaa, mutta niin on äärettömän tärkeää tietää, mitä Raamattu sanoo, että meidän henkemme voi yhtyä. Ja mä oon pyytänyt sitä ja rukoilen edelleenkin, että vanhan testamentin profetiat alkaa elää meidän hengessämme, koska he haluaisivat istua noissa tyhjissä penkissä tuolla sisarten takana. Minkä tähden? Senkö tähden me ollaan täällä? Ei, vaan heidän profetoimat asiat me nähdään, jos nähdään. Ja siitä on kysymys, että me voimme nähdä sydämellä. Okei. Sitten tämä maalupaus. Tässä kirjassa sanotaan näin. Heti apostolien teoista alusta huomaamme, kuinka konkreettinen maalupaus väistyy Jeesuksen julistaman valtakunnan tieltä. Uudessa testamentissa uusi Jerusalem paljastuu uskovien ikuiseksi yhteisöksi perinnöksi. Abrahamille annettu lupaus maasta perintönä täyttyy lopullisesti, kun maa ja taivas luodaan uudeksi. Siihen asti meillä kristityillä on vastaava tehtävä kuin Joosualla Kaanaanin maan valloittamisessa. Koko nykyinen maailma on luvattua maata. Meidän kristittyjen tehtävä valloittaa se Kristukselle. Jälleen mennään tähän maalupaukseen ja sitten se laajennetaan koskemaan koko maata. Sitten ikään kuin hengellistetään tämä maalupaus. Sitten tässä oli joku toinen kohta. Näin myös Israelille annettu maalupaus alkoi menettää lunastavan merkitystään, koska perintönä on koko maailma. No nyt kun Jeesus Kristus, meidän vapahtajamme, saapuu Öljymäelle, hänen jalkansa tömähtävät sinne öljyvuoren rinteeseen, eikö sillä ole lunastava merkitys, kun Israelin kansa näkee ja katsoo häneen, jonka ovat itse lävistäneet. Kyllä silloin lunastava merkitys. Ei ainakaan voida sanoa näin, että sillä ei ole lunastavaa merkitystä. Se on valtava asia, kun se lunastus tapahtui ristillä, mutta se jatkuma ja Jeesuksen veren voima on jatkuva myöskin Israelin kanssa ja kaikkien kohdalla. 1000-vuotisessa valtakunnassa julistetaan evankeliumia. Ja Jeesus, kun täällä oli maan päällä, ja hän sitten paransi sairaita, ja kaikki sairaat hän paransi, vaikka kuinka monessa kohdassa Matteuksen evankeliumissakin on siitä.
Jumalan valtakunta on tullut lähelle ja Jumalan valtakunta on sisäisetteissä. Se on kaksi eri asiaa ja yhtä kaikki kuitenkin samaa. Niin nyt tämän valtakunnan evankeliumi pitää saada tämän todistukseksi eli kaikille kansoille, sitten tulee loppu. Mikä se loppu on? 1000-vuotisen valtakunnan loppu. Koska Jumalan valtakuntaa julistetaan, taivasten valtakuntaa, siellähän sanotaan, että rampa hyppii riemusta ja mykän kieli riemuun ratkeaa. Se on se evankeliumi, se on se taivasten valtakunta, joka julistetaan 1000-vuotisen valtakunnan aikana, kun Jerusalemista lähtee Herran sana. On sillä niin paljon suuri merkitys. Ja nyt sieluviiden yrittää pimittää nämä meiltä. Nyt kun tämä ajanjakso, joka nyt on parasta aikaa menossa, Gazan hyökkäys, kaikki Israelin puolella, taikka se hyökkäsi Israeliin, kaikki oli Israelin puolella ja nyt on kaikki melkein vastaan. Ja sama tulee tapahtumaan, vankaa Merkelle, sama tulee tapahtumaan myös Israelin vaiheessa. Ensin voi olla Israelin puolella, mutta sitten Israel tekee jotakin sellaista, mikä se pakotetaan tekemään koko maailmaa sitä vastaan. Entä jos Damasko poistuukin yhtäkkiä tulee kaupunkien luvuista ja Israel joutuu laittamaan sinne jonkun tällaisen ohjuksen. No joo, mutta niin tällainen. No sano nyt maasta, kun sä oot maanviljelijä. 3. Mooses 26, vaikka jakeesta 38. Ja katsokaa, onko tämä Baabelin ajo. Ja te häviätte kansojen sekaan. Siis monien kansojen sekaan, ei Baabelin yhden kansan, ei kallealaista sekaan. Vihollistenne maa nielee teidät. Ja ne teistä, jotka jäävät jäljelle, riutuvat teidän vihollistanne maassa syntivelkonsa tähden. Ja myös isiensä syntivelon tähden riutuvat niin kuin nekin. Silloin he tunnustavat syntivelkansa ja isiensä syntivelon. Sen, että ovat olleet minulle uskottomat ja käyneet minua vastaan. Jonka tähden minäkin käyn heitä vastaan ja vein heidät heidän vihollistensa maahan. Silloin heidän ympäri leikkaamaton sydämensä nöyrtyy ja silloin he sovittavat syntivelkansa. Ja nyt katsokaa, jae 42. Ja silloin minä muistan liittoni Jaakobin kanssa ja muistan liittoni Israelin kanssa ja liittoni Abrahamin kanssa ja minä muistan myös maan. Amen. Mihinkä laitetaan Googin sota, jos Israelin, sillä ei ole niillä profeetoilla mitään merkitystä, koska Googin sota on käyty? Historia ei tunne sitä. Tässä kirjassa sanotaan, Hesekiel on varsin arvoituksellinen profeetta ja näemme, että monet hänen profeetoistaan eivät toteudu Uudessa testamentissa kirjaimellisesti, vaan ne saavat hengellisen täyttymyksen. Tällaisia on tietysti Daavidin uudistettu kuninkuus, joka toteutui Kristuksessa. Samoin hänen kuvaamansa valtava temppeli sai täyttymyksen Kristuksessa. Googin ja Maagokin hyökkäyksen uusi tulkinta löytyy Ilmestyskirjassa. Nyt Antti, kuuntelepa tämä. Kun on 2 Googin sotaa, ja tässä sanotaan, että Googin ja Maagokin hyökkäyksen uusi tulkinta löytyy Ilmestyskirjasta 20 luku ja 7-9. Siellä se kuvataan tapahtuvan niin sanottuna 1000-vuotisen valtakunnan loppuvaihe, niin sanotun 1000-vuotisen valtakunnan loppuvaiheessa. Kuvauksessa on paljon eroavaisuuksia Hesekielin profetian. Kommentaarien Raamatun mukaan Goog edustaa kaikkien Jumalan vastustavien tahojen sotilaallista voimaa ja se saattaa olla myös vertauskuva kaikille maailman pahuudelle. Voimme odottaa, että nykyisen Israelin valtio joutuu sotimaan myös tulevaisuudessa. Nuo sodat tuskin kuitenkaan toteutuvat Hesekielin kuvaamalla tavalla. Mulla olisi karttakeppi, niin mä löysin tuon pöytään. Tuun vastaan. Ei se olisi varmaan sitten lihaa. No niin, tässä on tuossa Hesekielin luvussa 38, kun tämä Googin-sota alkaa. Mä voin lukea vaikka tästä oikeasta 8 lähtien. Pitkien aikojen perästä sinä saat määräyksen. Vuoten lopulla sinun on korottava maahan ja nyt huomatkaa. Joka on toipunut miekan jäljiltä, koottu monien kansain seasta. Mentävä Israelin vuodet, jotka kauan aikaa olivat olleet rauniomaana. Se on tuotu pois kansojen seasta ja asuvat turvallisena kaiken tyyden. Katsokaapa nyt.
Nyt kun tällainen emävalhe julistetaan oikein, mä sanon ihan suoraan, että se olisi tämä Kooki-sota olisi siellä 1000-vuotisen valtakunnan lopussa. Juuri toitunut miekan jäljeltä taas Israel siellä 1000-vuotisen rauhan valtakunnassa. Ymmärrättekö mä ajan takaa? Justiin toitunut miekan jäljiltä. Taas sitten on siellä mukaan sota. Ei. Tämä on hyvin, hyvin lähellä tämä aika. Minä en mene sanomaan mitään vuosia eikä tarkkoja aikoja, mutta tämä ei voi olla kaukana. Nämä tapahtumat ovat viemistä justiin tätä aikaa kohden. Tämä oli niin selkeä paikka tämä, mikä mä luin. Tosiaan, mentävä Israelin vuodetta kauan aikaa olivat rauniomaalla. Se on tuotu pois kansojen seasta. Asuvat turvallisena kaikki tyyliin. Tämähän on nyt justiin tätä aikaa. He ovat tuotu pois kansojen seasta osittain kylläkin vasta, huomattakaa. Juurakin vasta osittain. Pohjoisia heimoja ei toisiaan paljon ollenkaan, mutta se tuleekin olemaan niin, että pohjoiset heimot ei ole tällä saralla olekaan, vaan se on tämä Juura, joka tässä on nyt sitten. No tämä pitää riittää, että tämä ei voi olla tämä sota, mistä Hesekiel puhuu. Sitten lopuksi, kun on 1000-vuotinen valtakunta on mennyt läpi, niin se näyttää niin, että maan 4 kulmalta kokoaa nämä Kooki- ja Maakuji-joulat. Ja nyt Hesekielin mä en sitä lue, mutta pohjan periltä, asuinpaikasta se lähde pohjan periltä on tämä Hesekiel, mikä Kookisota on tulossa. Se on Venäjä, se ei sovi mikään muu alue. Joo. Tämä sota oli aika lyhyt. Se jatkuu varmaan sitten vielä tuolla hetken päästä. Onko 144 000 kaikista Israelin heimoista symbolinen luku ja tarkoittaako se seurakuntaa? 144 000, tarkoittaako se seurakuntaa, onko se symbolinen luku vai onko se todella otettava kirjaimellisesti kaikista Israelin sukukunnista 12 000? Juhani tulee nyt sanomaan kyllä tai ei. Se on parempi, että mä luen sen sitä Raamatusta, koska me uskotaan, että Jumala tarkoittaa sitä, mitä hän sanoo, niin siinä ei meillä ole mitään sen kummempaa miettimistä. Ilmestyskirja 7. luku puhuu tästä näin. Ensinnäkin tämä alkaa, että sen jälkeen minä näen 4 enkeliä seisovan maan 4 kulmalla ja pitävän kiinni maan 4 tuulta, ettei mikään tuuli pääsisi puhaltamaan maan päälle, eikä meren päälle, eikä yhteenkään puuhun. Ja minä näin erään muun enkelin kohoavan auringon noususta, ja hänellä oli elävän Jumalan sinetti, ja hän huusi suurella äänellä niille 4 enkelille, joille oli annettu valta vahingoittaa maata ja merta, ja sanoi, älkää vahingoittako maata, älkääkä merta, älkää myös puita, ennen kuin me olemme painaneet sinetin Jumalamme palvelijain otsaan. Ja minä kuulin sinetillä merkittyjen luvun 144 000 merkittyä kaikista Israelin lasten sukukunnista. Juudan sukukunnasta 12 000 merkittyä, Ruubenin sukukunnasta 12 000, Gaadin sukukunnasta 12 000, Asserin sukukunnasta 12 000, Naftalin sukukunnasta 12 000, Manassen sukukunnasta 12 000, Simeonin sukukunnasta 12 000, Leevin sukukunnasta 12 000, Isaskarin sukukunnasta 12 000, Zebullonin sukukunnasta 12 000, Joosefin sukukunnasta 12 000, Benjaminin sukukunnasta 12 000 merkittyä. Tämän jälkeen minä näin. Eli tämä on aivan Raamattua. Aamen, näin se on. Sitten otetaan vielä yksi kohta. Se on tuo Hosean kirjan 6. luku ja 5. luku ja viimeinen jae. Sen tulkinta. Tässä oli kyllä todella mielenkiintoinen. Kiinnittäkää turvavyöt. Jeesus sanoi monissa yhteydessä nousevansa kuolleesta 3. päivänä. Matteus 16:21. Alkuperäisessä yhteydessä nämä profeetta Hosean sanat ilmaisivat toiveen Israelin kansan ylösnousumuksesta, kansallisesta uudistumisesta. Sitten sanotaan, tulkaa valatkaamme Herran tykö, sillä hän on raadellut meitä, hän parantaa meidät, hän on lyönyt meitä, hän sitoo meidät.
Hän tekee meidät eläväksi 2 päivän kuluttua, 3. päivänä hän meidät herättää ja saamme elää hänen edessään. Tämä ei toteutunut Hosean jälkeisenä aikana, mutta miksi sitten Jeesus viittasi profeetta Hoseaan? Jeesus väittää näin edustavansa koko Israelin kansaa niin, että kansakunnan luvattu uudistuminen tapahtuu hänessä ja hänen kautta. Täyttyminen on myös kirjaimellinen termi, jolla tarkoittaa esimerkiksi kupin täyttymistä. Vanhan testamentin profetiat täyttyivät Kristuksen persoonan ja työn kautta uudella merkityksellä, ja jos jokin vanhan testamentin profetia on täyttynyt Kristuksessa, niin sen suurempaa täyttymistä ei enää voi olla. Aito täyttymys ei kaipaa enää lantraamista millään toisarvoisella. Tämä on jo aika vahva sana, että me lantrataan toisarvoisilla asioita. Kaikki on tapahtunut Kristuksessa. Ja tässähän tarkoitetaan, kun tämä pitää panna koko konteksti tähän Hosea-kirjan kohtaan. Ja oikeastaan mä luen täältä, on ennenkin sen lukenut, mutta totta kai mä oon lukenut monikin kohtia ennen. Eli se kuuluu näin. Minä menen asumukseeni ja odotan siis Jeesus, kunnes he tuntevat syyllisyytensä ja etsivät minun kasvojeni ahdistuksessaan, he etsivät minua. Tulkaa, palatkaamme Herran luo, hän on raadellut meitä, mutta hän parantaa meidät. Hän on lyönyt meitä, mutta hän myös sitoo meidän haavamme. Hän virvoittaa meidät eloon 2 päivän kuluttua. 3. päivänä hän meidät herättää ja me saamme elää hänen edessään. Ei tässä puhuta mistään Jeesuksen ylösnousemuksesta 3. päivänä, ei siis alkuunkaan. Tässä tarkoitetaan 2 päivää, eli kun siellä sanotaan, että 1 päivä on joku 1000 vuotta. 2 päivää on kulunut. 2000 vuotta on kulunut siitä, kun Israelin kansa otettiin pois papillinen tehtävä. Ja 3. päivänä se herätetään Israelin kansa. Eli 1000-vuotisen valtakunnan aamun koitossa, kun tämä kansa uudesti syntyy. Tässä on sen profetian toteutuminen. Se on vielä edessäpäin. Tässä sanotaan, että se ei toteutunut Hosean aikana. No ei tietenkään, kun sen aikakaan ei ollut toteutua. Ei se ole vieläkään toteutunut, mutta se tulee toteutumaan. Hän virvoittaa meidät eloon 2 päivän kuluttua. Me ollaan nyt juuri siinä kun Juhani tuosti esille tätä välivaihetta. Me ollaan juuri siinä. 2 päivää on mennyt taaksepäin, 2000 vuotta. 3. aamu, sapatti, aika, 7. päivä koittaa tälle maailmalle ja Israelin kansalle ja niille, jotka täällä jää jäljelle kansoista atomisotien jälkeen, koittaa tämä päivä. 3. päivänä hän meidät herättää ja saamme elää hänen edessään. Sitten aivan kun kehottavat toisiaan, tuntekaamme Herra, pyrkikäämme tuntemaan hänet. Hänen nousunsa on varma kuin aamurusko. Hän tulee meille kuin sade, kuin kevätsade, joka kostuttaa maan. Mitä heidän armoihin ottamisensa on muuta kuin elämä kuolleesta, sanoo Paavali. Se on koko luomakunnan herääminen. Luomakunta huokaa ja on synnytystuskissa ja odottaa Jumalan lasten ilmestymistä. Ja siitäkin voidaan lukea vaikka kuinka paljon, mutta ehkä siinä viimeisessä osassa sitten hetken kuluttua kahvin jälkeen tuodaan asioita esille. Mutta mä nyt haluan teitä vähän vielä herätellä. Mulla on tässä 2 vuotta sitten ristivoiton rokoitto ja siinä on Pasi Turusen ja sitten Kumpulan kirjoitus maa-alueesta, onko ne vielä voimassa, onko Israel annettu lupaus maa-alueesta vielä voimassa. Tässä on yksi sellainen kohta. Tietenkin aina pitäisi lukea koko kirjoitus, koska voi tehdä muuten väkivaltaa sille, mutta en mä usko, että sitä kuitenkaan nyt tapahtuu. Vaikka otankin tällaisen kovan kohdalta, en ole koskaan ennen muiden kuullut sanovan. Tämä kaipaisi varmaan vähän selitystä. Nykyinen Israelin valtio on vasemmisto sionistien perustama, ei hurskaiden juutalaisten. Se on säilyttänyt itsenäisyytensä sotimalla, kuten monet muutkin maailman valtiot. Tuleeko se olisi Raamatun lupauksia toteuttaa tykkien, tankkien ja sotaverta vuodattamalla? Vai voiko Jeesus olla sellaisen valtion Herra, joka virallisesti kieltää hänellä olevan Messias?
Lisäksi on huomioitava, että 25% nyky-Israelin asukkaista ei ole juutalaisia uskonnoltaan eikä entiseltä taustaltaan. Tämähän on luopiokansa. Sitä kutsutaan parannukseen. Ei tämä ole se kansa, joka tuntee Jeesuksen vielä, mutta se tulee tuntemaan oman Messiaansa. Sen jäännös tulee pelastumaan. Että ei näitä saa verrata nyt tähän hetkeen. Sitten tässä on Ruohomäen suuri ahdistus. Jerusalemin hävityksessä toteutuu Jeesuksen ennustama suuri ahdistus. Eli tässä Ruohomäki opettaa näin, että perustellun tulkinta Jeesuksen ennustuksille onkin liittää se Jerusalemin hävitykseen. Suuri vaivanaika, joka nielaisi juutalaisen kansan, ulottui juutalaisten kapinasta vuoteen 66 vuoteen 7 jälkeen Kristuksen. Mitään aikaisempaa tapahtumaa tai tulevaa ei voi verrata siihen. Eli suuri ahdistus oli 2000 vuotta sitten. Sen suurempaa ahdistusta ei ole. On Kantila mielessä, että sanoa sitä, että kaikki liha pelastuu. Mutta odotetaan vielä tässä jatke. Myös maininta usein liitetään Jeesuksen paluuseen, mutta profetian samassa yhteydessä Jeesus toteaa, että ihmisen poika tulee taivaan pilvien päällä suurella voimalla ja kirkkaudella. Myös tämä maininta on usein liitetty Jeesuksen paluuseen, mutta profetian kokonaisuuden valossa se on perustelempaa tulkita tarkoittavan tuomiota, joka langetettiin Jerusalemin ylle. Näkyvä paluu. Jos ajatellaan tätä, mitä tapahtuu, kun Israel laitettiin pois silloin tähän ajatukseen, mitä he palaavat, niin sopiiko siihen tämä sana? Ellei niitä päiviä lyhennetä, ei mikään liha pelastuisi. Kuinka se voi siihen sopia? Millä sen ajan ihmiskunta olisi tappanut maaplaneetalta kaiken lihan? Olisiko se keihällä pystytty? Rotakin kololla, kuulkaa ei se pystynyt, eikä millään savustuksella. Mutta valitettavasti nyt pystyy. Kuinka nämä ydinsodat, mitkä on tulossa ja tulevat, jos niitä päiviä ei lyhennetä, koko maapallo tuhoutuu. Moneen kertaan kuulemma nämä ydinasiantuntijat sanovat, että niitä on niin paljon, ja me kaikki käytetään se. Niin moneen kertaan voitaisiin tuhota koko maaplaneetan elämä. Katsokaa, kun 3/3 meristä sallitaan tuhoutua. 3/3 makeasta vesistä. Millä sen tänäänkään pystyy tuhoamaan muuten ydinpommilla? Meri on niin suuri säiliö, että ei siihen pienet jutut riitä. Tämä on siis edessäpäin ja jälleen taas kirjaimellisesti. Juuri näin. Jos otetaan symbolisesti ja vertauskuvallisesti, niin siitä voi tehdä vaikka minkälaisia oppeja. Mutta vielä yksi, ennen kuin kuullaan tässä yksi laulu, ja otetaan sen laulun aikana koelehti ja sitten mennään tuonne kahville. Tullaan sieltä sitten, kun kahvi tuotu, niin tähän viimeiseen osioon. Mulla on tässä ristivoitto vuodelta 2009, epäyhtenäinen teologia haasteena Israel-työssä. Ja tässä on 3 ihmisen kommentit. Matti Kankaanniemen mielestä se viittaa joku Jauhiaisen tulkintaan. Se on tasapainoinen vahvasti Uuteen testamenttiin perustuva. Kankaanniemen mukaan Israelin maa-alueella ei ole Uuden testamentin valossa selkeää funktiota, eikä nykyisellä Israelin valtiolla ole mitään teologisesti perusteltua erityisasemaa suhteessa muihin kansallisvaltioihin. Tämä on merkillinen juttu, kun tässä otetaan meille kaikille niin rakas Uusi testamentti, niin kun siitä ei Uudessa testamentissa suoraan puhuta, niin se voidaan tehdä niin kuin siellä mikä se kuningas oli Jeremian kirjassa on, kun siellä leikattiin, kun profetiat oli kirjoitettu, otettiin sakset ja hiilipannu ja pantiin aina sinne ne kirjoitukset. Jos nämä profeetat nyt, joita on puhuttu, josta nyt vähän vaan näin puhumalla puhuttiin, on luettukaan niin paljon, jos nämä ei pidä ollenkaan paikkaansa, me saamme panna profeetallisen sanan tykkänänsä kiinni ja me saamme ottaa Israelin ajankellosta viisarit pois. Me emme tiedä, missä me eletään. Sen tähden tämä on niin tärkeää. Sen tähden
voisi sanoa näin vahvasti, että sieluville yrittää sumuttaa tämän totuuden, joka elää kuitenkin Jumalan sanan kohdassa. Mutta nyt sitten otan tähän jo taivaaseen menneen Juhani Kuosmanisen kommenttiin. Abrahamille annettu lupaus maan perimisestä ei toteudu Kristuksen omissa, sillä Abrahamille luvattiin kirjaimellisesti maarajat. Näitä rajoja ei voi Raamatulle väkivaltaa tekemättä hengellistää. Israelin maalla ja kansalla on Jerusalemilla on tulevaisuudessa nimenomaan eskatologinen merkitys. Ei kaikkia kirjaimellisia ennustuksia voi tulkita vertauskuvallisesti, Kuosmanen muistuttaa. Villikan mielestä, Matti Villikka, helluntai-ehdotuksen Israel-teologia on nykyisellään kirjava ja sekava, ja se on kyllä totta. Sitten Harry Krögeri on huolissaan siitä, että samaan aikaan kun maailmalla leviää uusi juutalaisvastaisuus, kristillisiä piirejä ja myös seurakuntia kalvaa yhä epämääräisempi Israel-teologia. Mitä tähän sanotaan? Katsokaa ettei tätä kukaan eksytä. Tämä ei ole suoranaisesti pelastuskysymys, mutta äärettömän tärkeä kysymys. Ja jos emme ymmärrä Israelin asemaa Jumalan pelastussuunnitelmassa tälle maailmalle, eskatologia ei aukea meille millään. Se tulee Israelin kautta. Se tulee sen ymmärtämisen kautta, että nämä Raamatun profetiat elää. Ja nyt varmasti tässä viimeisessä osiossa me saamme kuulla tästä Raamatusta enemmän, mutta nyt vielä meidän David Bobson jäädä tuonne pulpettiin. Raamattu avautuu. Huomasin Bobsonilta tällaisen, hän on kanssa päässyt taivaaseen. Luen tämän lopuksi ja sitten rukoilemme, tai siunaamme kahvia ja sitten lauletaan ja kerätään kolettia ja mennään sitten tuonne kahville. Kun Jumala teki liiton Israelin kanssa, hän sanoi heille, että vaikka he rikkoivat liiton, hän ei koskaan sitä rikkoisi. 5. Mooseksen kirjassa sanotaan, että tulee tilanteita, jolloin hän joutuu heittämään heidät ulos maasta, mutta hän tuo heidät aina takaisin. Kun Jumala siis tuo heidät takaisin, heitettyään heidät ulos, silloin kansakunnat tietävät, että hän on Herra. Koska se tulee tapahtumaan niin julkisesti, että kaikki tietävät heidän palanneen. Ympäröivät kansat eivät ehkä pidä siitä, mutta he joutuvat silti tunnustamaan, että Jumala on tuonut heidät takaisin. He ovat yhä hänen kansansa. Roomalaiskirjan 1-11 luvut sanoo, että vaikka he ehkä ovatkin hylänneet Jumalan, hän ei hylännyt heitä. Mitä olisi tapahtunut meille, jos Jumala olisi meidät hylännyt silloin, kun me olemme langennut? Rakas taivaallinen Isä. Kiitos armostasi. Kiitos Israelin kansan asemasta. Me saamme sinulta koko sydämestämme, vaikka aina me ymmärtäisitkään, mutta kun sinun sanasi sanoo niin, että joka sitä kansaa siunaa, sitä sinä siunaat. Kai meidän pitää uskoa se, mitä maailmankaikkeuden Herra on sanonut jo Abrahamille. Herra, me rukoilemme Israelin puolesta. Kiitos, että saamme olla tässä. Siunaa, Herra, tämä toinen osa sitten meille ja kahvittelu ja saadaan keskustella. Ja kiitos kauhalaisen laulusta ja siunaat, Herra, tämän kannattavan uuden lahjan. Jeesuksen nimessä, aamen.